Itse asiassa mua pudotettiin se jännällä tavalla sille, että hei itse asiassa, arvoa mitä, sä pääset siihen potpuriin ja sä oot tulokas niin kuin ehdokas. Sitten mä olin, mitä? Sitten sä arvoa mitä muuta? Mä olin, mitä muuta? Myös vuoden rap R&B. Mä olin, what? Eikö se ole siinä? Joo, ja itse asiassa ei ollut siinä. Mä olin vaan, mitä? Sille, se ihminen niin kuin antoi mun uskoa vielä. Mm. Niin kuin, siinä oli joku minuutin, tiedät sä, rauhallisuus. Ja sitten se pudotti uudestaan. Se piti hauskaa sen tilanteen kanssa. Mut kyllä toi on tosi... Eikö se ollut vuoden albumi muun muassa? Ja se oli semmoinen, niin kuin, että tuli tosi nähty olo, koska ei mun tavoitteena ole ikinä ollut, tiedät sä, gaalat ja ehdokkuudet, vaan se, että rohkeasti lähdettiin kokeilemaan rajoja. Joo. Ja että se on voinut päästä. Et mäkin on, tiedätkö, samassa kategoriassa on niin kuin isoja nimiä, tosi upeita nimiä. Kyllä. Ja se on kunnia, että on päässyt siihen niin kuin myös siihen kategoriaan kilpailemaan. Mutta tosi hyvä fiilis. Ja mä huomasin, että tämä Emma Gala itse asiassa syni tosi paljon keskustelua, mitä mä oon seurannut ainakin. Joo. Artisteilla, tai silleen nuoremmilla. Mutta tuntuu, että niinku, räppärinä itsekin, joka myös laulaa, että ei mukaan pidä pistää itteeni kategoriaa, että no niin, nyt mä oon räppäri ja räppärit ei laule niin edelleen, vaan mä oon artisti. Mutta se on ollut tosi kiva seurata, että miten joitakin on häirinyt myös se, että joku puuttuu sieltä, tai miksi toi ei ole. Koska toi on tosi, etenkin semmoiset aitopää larppaa, että on se, että pitää myös muistaa, toi on aika pop-gaala myös. Populaarimusiikin gaala. Tai mun mielestä, voi sanoa. Mun mielestä pitää nauttia siitä, tehdä musaa, keskittyä siihen. Ja jos muualta tulee, tiedätkö, ehdokkuus, tiedätkö, se on ihanaa ja tuntuu, että joku on nähnyt. Kyllä. Ja niistä niinku keskustelee niinku raateja eri alan ihmiset. Loppujen lopulta tiettyjen ihmisten mielipide. Näin. Ja pitää aina uskoa itseäsi ja myös tietenkin ihmisiä, johon luotat.